Tuuli äsken kysyi, what should I do with these? Että mitä minä teen näiden kanssa? I said, I had marijuana, heroin and amphetamine and those E pill stuff. They betrayed me and lied, killed them. And then the wind asked, how? I said, swift. In 24/7 we don't touch. Told them to ocean. Että minä en pidä amfetamiinista ja marihuonasta ja heroinista ja noista e-napeista, mitä ne on. Niin, jota se oli ottana kiinni, peittänyt minut ja valehelle. Niin ne kysyi, että miten tehdään näille, että minä sanoin, että tapaan. Sille kysytään, mitenkin, niin minä sanon nopeasti, että 247 saa kirjoittaa, että sitten heitteli vaikka meren rahuille, että ravut syöpin, että throw them the bodies to crabs will eat.